No niin, eli oikein hyvää lauantailtaa kaikille ja tervetuloa mukaan tällä kertaa vaaliaiheisen koe-eläinpuisto-ohjelman pariin. Minun nimeni on Gösta Sundqvist ja kerrottakoon nyt heti kättelyssä, että tästä aihevalinnasta huolimatta me pysymme presidentinvaaleista visusti erossa. Tässä suorassa lähetyksessä pääosissa ovat Yleisradion ja nimenomaan Radiomafian erikoiskoordinaattori. Ehdokkaat, joista kaksi esivaaleissa eniten kannatusta kerännyttä mieshenkilöä tai ehdokasta istuu nyt seurassani studioyleisön ihmeteltävinä täällä radiokahvilla Rapakallen kabinetissa Pasilassa. Eli tervetuloa ehdokas numero AA313, nuorisopsykologi. Psykiatria, lastentarhaopettaja Leksa Lusenius. Se Leksa kirjoitetaan tietsä heidän X-llä, tai niin kuin X-kirjaimella, ettei tuu hei mitään väärinkäsityksiä, eks niin hei. Sitä on puheen seassa aika vaikea eritellä, että onko siinä K ja S vai, joo, vai X. Just. Tää sun ehdokas numero taitaa olla Akuankan auton rekisterinumero vai kuinka, mistä moinen? Joo, mut hei, jos meitsi lukee sarjakuvia, niin eikö se ole hei aika ymmärrettävää? Näin kai niin? Se on. Kato, sarjakuvat on hei hyvä harrastus. Ihan varmasti. Joo. Tai niitä on hei kiva lukea, kun niissä on niin paljon kuvia, eks niin? Sikäli kiinnostais hei tietää, että kuvat puolelta kamerat kuvaa, kun mä puhun. Siis tai suorassa radiolähetyksessä. Joo, tai kun tässä hei löpistään, mitä nyt löpistään, no, eks niin? Jos eks sovitaan niin, hei, että ei löpistä, vaan pyritään pysymään asiassa, vai siis mitä mieltä on toinen pääehdokas aikaisemmin omassa Europlanering-yhtiössä toimitusjohtajana toiminut purjehtimista ja lumilautailua vapaa-aikanaan tai nykyisin jo lähestulkoon työkseen harrastava ehdokas numero 007 Fredrik Fogelström. Hei. No så vet jag vet jag nog fortfarande Europlanering AB:s verkställande direktör. Hei, jos mä saisin pyytää jo pelkästään kuuntelijoiden puolesta, että tämä keskustelu käytäisiin suomeksi, kuten jo aikaisemmin sovittiin. Ah, det var inte festera. Ihan suomeksi, joo. No ei mulla ole mitään sitä vastaan, vaikka mun vaaliteemaan liittyy ajatus. Et okei, jos me puhutaan siitä, että ei ole mitään järkeä säilyttää Suomi kaksikielisenä maana, niin miksi ei? Vittu, yhtä hyvin voitaisiin lakkauttaa Suomessa LRR Finland suomen kielen opetus koulussa ja tässä radiolla ja televisiolla on edelläkävijän asema. Niin. Me voidaan vaikuttaa median kautta yleiseen mielipiteeseen, eli just siksi mä olen mukana näissä vaaleissa. Se kyllä kuulostaa melko radikaalilta. No joo, mutta jos funtsit esimerkiksi suomen kielioppia, niin se on todella vitu vaikeeta. Ja sitä puhuu ehkä jotain 5 miljoonaa pöhköjunttia. Eli se on ihan turha juttu. Niin. Kaikki kirjat olisi valmiina Ruotsissa ja opetusfilmit ja videot. Ja ruotsi on mun suosikki myös tässä lätkässä. Eli tämä on Radiomafian suora koe-eläinpuisto-ohjelman vaaliaiheinen erikoislähetys. Vaalihuoneistot eli tietyt klubit, pubit ja kuppilat ovat hetki sitten sulkeutuneet ja äänten laskenta alkanut. Ja vaalivalvojaiset lähetetään täältä radiokahvilla Rapakallen kabinetista Pasilasta. Ohjelma-avustaja Aarne Isopitkä Tenkanen yhdessä matkaimäntä Tarja Loposen kanssa on lupautunut raportoimaan kummankin ehdokkaan tukijoukkojen juhlatilaisuuksista. Eli illan mittaan vierailemme sekä uudessa oopperatalossa että Etnopirtissä tuolla Hakaniemen torin kupeessa. Ja täällä paikan päällä oleva studioyleisö on valmiina esittämään omia kysymyksiään ehdokkaille. Myös kuuntelijat voivat soittaa tähän suoraan lähetykseen numeroon Helsingin suunta 90 ja kysellä mieltään askarruttavissa asioissa ehdokkaiden kantaa. Jos mä nyt hei kävisin kusella tai piipillä, niin kuin me tarhassa sanotaan. Piipillä. Joo, kun pikku skidien kanssa tarvitsee tietysti niin kuin hyvin hei ymmärrät, niin ollaan vähän niin kuin supukassa, eks niin, kato, kun kyllä, ne kertoo kyllä. Hei, tietysti himassa ne kaikki jutut, eks no, se niin? On, se on ihan selvä, niin. Jos mä vaikka Jorelle tai Ulpumarjukalle kerron, että jumalaut, hei, mikä syntinen Jolanda tuli taas hei hoideltu huorakämpileeksi, niin tietysti ne heittää himassa näitä samoja jubinoita, eks niin, tiedät sä hei, kyllä. Tuntuu vähän kipeältä, kun 3-4-vuotiaat puhuu ihan avoimesti vällyn vetämisestä, eks niin, tai mitenpäin se mirri piti möisseliä poskessa. No nyt syttyi toi lähetysvalo, eli ollaan suorassa lähetyksessä. Hei vaan kaikille. Täällä nyt Tarja Loponen äänessä, tai yhdessä tämän iskelmäprinssin tai tenava tähti Tenkasen kanssa tultiin. Tultiin ensin tänne Etnopirtille. Tää on paikkana aivan ihastuttava, varsinkin nämä katosta roikkuvat köynnöskasvit ja banaanitertut luovat hyvin aidon tuntuisen tunnelman. Tosi aito tunnelma. Vähän niin kuin Masha varassa, missä oltiin Ekun kanssa viime syksynä tutustumassa
afrikkalaiseen kulttuuriin. Tai Ekku oli jostain saanut päänsä, että kehitysmaista voisi vielä löytyä alkuperäisiä varaosia siihen sen 7-nelosen taunuksen rämään. Puhutaan nyt jostain muusta välillä kuin se tuppikulli taunuksesta. Liisee, mä pyydän. No. Tai mä lähden taipaleen kumpiin parille märälle, niin kuin mummo vainaa sanoi. Ja siinä oli kuule hieno ihminen. No sitä mä en yhtään epäile. Mutta me ollaan nyt tosiaankin täällä Etnopirtillä Leksa Luseniuksen kannatusjoukkojen juhlatilaisuudessa. Ja meininki on todella rentoa. Kampanjapäällikkö Steve Tampio, ilmeisesti tää Leksan menestys esivaaleissa oli kuitenkin aikamoinen yllätys myös teille. No, me sovittiin pääpiirteitä, että siitä mennään, missä aita on matali. Ei vai niin? Ylivaaletta heilahtaa. Mut totta kai mä oon iloinen ja onnellinen ja tyytyväinen ja vähintäänkin hämmästynyt. No varmasti. No niin, mitä ei oikein niin kuin ensin meinannua uskoa todeksi. No ei se mikään ruudin keksiä oo. No ei varmaan. Löytää sokea kukkokin joskus kanan. Tai niin kuin me poikien kanssa just päätettiin, niin me seistään tiukasti Leksan takana, kävi miten kävi. Oot sä vielä tanssinut ollenkaan? Mulla on itellä vähän tällaiset puujalat tai pökkelöt, mutta tää rape on tosi hyvä. No sitä pitää myöhemmin sit kokeilla. Näytä vähän sitä havajilaista hämähäkkitanssia. Vittu mä repesin silloin siellä risteilyllä. Tai mä oon vaan niinku toimittaja tai tyhjän toimittaja, niinku sunkka sano. Se on sellainen huuliveikko. Mitäs sä täällä teet muuta kuin lipittelet likööriin? Oot sä mukana näissä vaalikuvioissa vai? No joo, kyllä se on ollut niinku tarkoitus olla niinku mukana tekemässä tanssivaa vallankumousta. Niin. Se on mulla verissä se tanssiminen. No mä kun tossa kattelin tota sun nykimistä nytkyttelyä, niin näytti, että ois joku promille alkoholiakin veressä vai? Älä nyt on arska ilkeä. Mä ilkeä se, se meni ihan hyvin. Kyllä meni. Ainaskin niinku naisen silmää hiveli tai viehetti se rape villi tanssiesitys. No varmaan, ja moni kyllä, mä en kyllä itse pysynyt yhtään mukana. Tässä on nyt nimittäin Leksa Luseniuksen vaalisihteeri Rape alias Raine Piri. Tai sä toimit vaalitoimiston sihteerinä. Meniks nyt oikein? No, mulla on yhtä monta virkaa kuin varvasta. 9 hyvää ja 10 kaunista. Leksa lupas mullekin jonkun oman ohjelman, kun se valitaan sinne Radiomafian johtoon. Mä sain nimittäin taaperosta tai sieltä tarhasta pudut. Ensin tuli monoa ja sitten tuli kenkää ja sitten tuli monoa ja kenkää. Oho, sieltä tulee niinku runon mittaa vai? Joo, mä olin kato kännissä kiivennyt sinne katolle virittäneestä lautasanteniä, että oltaisiin saatu ne taivaskalavat näkyviin. Niin. Valokunta mut sitten kävi hakemassa pois, kun mä jäin yöstä roikkomaan siihen räystäälle. Totta kai joo. Nyt mä näytänkin tälle Terhille sen Obukomovskilaisen Itäjekan askeleen. Vaan jalla tälleen niinku sivomyötäseen. Mä otan kädellä sua täältä pikkasen alempaakin. Hei, mitä sä oikein touhut? Tää tarja on varattu, Friidu. No ei, tässä nyt on muusta kysymys kuin tanssimisesta. Niin. Jos sä kerran mustasukkainen oot, niin voihan mä toisella kädellä taluttaa sua letkun varressa. No et varmaa kyllä voi. Eli molemmat erikoiskoordinaattori-ehdokkaat ovat nyt valmiina vastaamaan yleisön ja kuuntelijoiden kysymyksiin, joten annetaan puheenvuoro illan ensimmäisen yleisökysymyksen esittäjälle. Olkaa hyvä. Kosti Aaroma, Radiomafia-ajankohtaistoimituksen taloustiimistä. Hyvää iltaa, hyvät herrat. Hyvää iltaa, joo. Kysymykseni liittyy hieman ehkä laajempaan kokonaisuuteen, jonka tausta en käy tässä nyt kuitenkaan sen kummemmin lävitse. Kiinnostustani on kuitenkin suuresti herättänyt käydyn vaalikamppailun aikana ehdokkaiden suhtautuminen aiottuihin leikkauksiin. Jotenkin kysyn teiltä, arvoisat koordinaattoriehdokkaat, mikä on turkoosin värine ja roikkuu villiviiniköynöksestä pää alaspäin? Eli mitä te tähän vastaatte? Jos nyt kuitenkin pyrittäisiin pysymään asiallisemmalla linjalla kysymysten suhteen, vai haluaako jompikumpi ehdokkaista välttämättä vastata tähän kysymykseen? Mikä villiköynnys on ruotsiksi? Vai svenska? Jos me kuuntelemme nyt tässä välissä vähän musiikkia ja otamme sen jälkeen ensimmäisen puhelinkysymyksen, eli te kuuntelijat voitte siis soittaa tähän suoraan lähetykseen tuttuun numeroon Helsingin suunta 90, mutta nyt siis sitä lupaamaani musiikkia.
me nyt tosiaankin, niin he voitaisiin pitää välillä pieni breikki. Me niin kuuntelemme nyt, mitä asiaa on illan ensimmäisellä soittajalla, eli olet mukana suorassa lähetyksessä. Mitä olisit halunnut kysyä näiltä ehdokkailta? Sai Sarinperi Tervalahelta iltaa. Iltaa. Mistä johtuu jatkuva pieni- ja keskitulosten toimittajien teilaaminen ja ajoittainen valtapeli, jonka nappuloina me musiikkitoimittajat tahtomattamme joudumme olemaan? Vaikutus tuntuu myös täällä paikallisradiopuolella. Ämyrin ääntäkin toimittaa tällä hetkellä mun itteni lisäksi enää Rahkosen Reino ja Kiisken Marjatta ja sitten mun äitini vanha puolikuuro ihminen. Ja kuitenkin ollaan pyritty tekemään ohjelmaa nimenomaan nuorisolle. Mä soittelen yleensä niitä levyjä. Löytyy kyllä joka lähtöön levylättyjä teknosta, heviä ja humpasta hip-hoppia. Mut mitä te tekisitte tässä tilanteessa? Vastatkaa rehellisesti, eikä mitään tyhjiä lupauksia. Siis mikä se kysymys nyt oli? Voisitko ystävällisesti toistaa vielä sen kysymysosan? Hetkonen, mulla sekus nyt nämä paperit pahanpäiväisesti. Mitäs nämä kaverit? Mahtaa olla horoskooppimerkiltä. Tämä olisi hyvin tärkeä tieto mun tyttärelle. Anja aina kuuntelee näitä teidän lähetyksiä. Eli kysyjä haluaa tietää koordinaattoriehdokkaiden horoskooppimerkit. Eli miten, Leksa? Mä olen muistaakseni koira. Tekis kyllä nyt tosiaankin hei mieli nostaa koipia ja kusta tähän karvamatolle. Älä ole hyvä mies. Luulet sä, että Ruotsissa on samat horoskooppimerkit? Kyllä, mä luulen, joo. Mä olen luultavasti Jupiter. Voi olla, että olen myös Uranus tai pelkkä Anus. No, se oli vaskoija. No niin. Ei kun sunkka yhdisti taas tänne. Me ollaan nyt suorassa lähetyksessä. Anna mä puu siihen mikkiin. Ai tähän mikkiin. No ei kun siihen mikrofoniin. Niin. Eli tää tunnelma täällä Etnopirtillä on nyt todella mahtava. Niin. Kun äsken kuultiin ensimmäiset väliaikatiedot ennakkoäänistä. Ja niiden tietojen perusteella Leksa olisi tällä hetkellä johdossa äänin 3-1. Kampanjapäällikkö Steve Tampio, kaikki tuntuu sujuvan ennakkosuunnitelmien mukaisesti vai kuinka? No äänistä on vielä laskematta yli 16 vuotta, sikäli mihinkään kovin pitkälle meneviin tilannearvioihin. Ei vielä kannata mun mielestä mennä. No niin. Toivotaan, että kohta ollaan viisaampia. Näissä vaaleissahan on äänioikeus ollut radiomafian toimittajien ja ohjelma-avustajien lisäksi myös kaikilla perheenjäsenillä sekä tarkkaan valikoidulla asiantuntijajoukolla. Vaan naisena tietysti kiinnostaisi kuulla, että missä on näiden erikoiskoordinaattorivaalien naispuolinen ääniharava. Mitä siellä nyt väliä? Sä kerroit, että ensimmäisellä kierroksella mukana oli myös naisehdokkaita, vai kuinka? Niin, tai siis mulle kerrottiin näin ämmistä, tai siis naispuolista ehdokkaista tämän Tenkasen mummo taisi saada eniten ääniä siis ja kannatusta. Eikä se olisi mikään. Mut hän on mun käsittääkseni estynyt hoitamaan tätä virkaa. Mun mummo vai? Niin. Se on kylläkin kuollut. No sitä minäkin. Jaa. Mut Harman Juke mulle kyllä jutteli tästä samasta asiasta. Hitto, kun mä olin vaan niin perkeleen pahasti pierus, että mä en huomannut mainita mitään, että mummo viipottaa nykyisin jossain toisella tähden, niin kuin sanotaan. Jouks sä nyt suostuttaa ne tanssii mun kanssa, kun mä kävin pesemässä handut? No. Etusarmikin on yhtä puhdas kuin paavin pippeli. Saataisko me maestro vähän jotain vanhempaa tanssimusiikkia, eikä mitään hilan vitkutusta? Noi afrikkalaiset rytmit alkaa köydä mun hermoille. No niin, Kaunotar. Saaks tällainen tavallinen kulkuri kieputella sua käsivarsilla? Caramba, amigo! La comparsita! Vieläkö kuultais musiikkiin, niin ei menis harakolle hyvä yritys. Mä kävin eilen suihkussakin ihan vaan tätä tilaisuutta varten. Ai, nyt tuli keskusmaalilautakunnalta tieto, että tilanne olisi tasan. 3-3, mutta on vielä epävirallinen tieto. Eli joka tapauksessa nyt vaikuttaisi siltä, että ehdokkaat ovat etenemässä rinta rinnan. Äsken oli puhetta siitä, että näissä koordinaattorivaaleissa niin hylättyjen äänestyslippujen määrä on suhteellisen suuri. Ja siitä johtuen myös äänten laskenta sujuu hitaasti. Joo, näin on esivaaleissa löytyy yhteensä
19 hyväksytty äänestysvippua. Sä kun kyselit äsken sen naisehdokkaan perään, niin mun saamien tietojen mukaan hylätyistä äänistä suurin osa meni Pimpsalle, eli Pimpukalle. Niitä lempinimiä kyllä tuntui riittävän. Joo, toisiksi eniten ääniä sai Aku Ankka, eli tää meidän ehdokas. Tosin niistä hylättiin ne piirretyt kuvat, koska lipuissa olisi pitänyt olla myöskin ehdokkaan numero AA313. Mm. No, tämän mainostuokion jälkeen niin mä siirrän lähetysvastuun takaisin sinne studioon Radiokahvila Rapakallen kabinettiin. Me siirrymme Arskan kanssa nyt sillä välin toisen pääehdokkaan tukijoukkojen juhlatilaisuuteen, uuden oopperatalon juhlasaliin. Eli täältä Etnopirtiltä on aika sanoa näkemiin ja kuulemiin, ennen kuin tää mun kavalieri juo itseltään jalat alta. Arska, hei, se norsuvina on sit todella tuhtia tavaraa, eikä sitä nyt pullon suusta juo sikakaan. Ai ei vai. No katoppas tänne, niin mä näytän, kun se käy. Täällä radioravintolan vaalivalvojaisessa vallitsee tällä hetkellä hyvin, hyvin sähköinen tunnelma, kun monitoriin ilmestyi äsken tämänhetkinen tilanne, eli kun äänistä on laskettu yli puolet, noin 9000 ääntä, tilanne on tällä hetkellä tasan 5-5. Eli kuten ennakkoon arveltiin, hylättyjen äänestyslappujen osuus on ollut ehkä vielä odotettuakin suurempi. Eli noin 9000 äänestä lähes 9000 on hylätty. Ja tilanne on tällä hetkellä kutkuttavasti tasan 5-5. Meille on tullut runsaasti myös faksin kautta kuuntelijoiden kysymyksiä ja kommentteja. Sami Myyrmäestä eli Myrtsistä Vantaalta lähettää Tarja Loposelle terveisiä ja toivoo pikaista uusintaa. Olet ihana ihminen. Ja Minna Kinneri Kilpisjärveltä kaipailee kunnon kalua. Eli tämä on ilmeisesti joko minulle tai Arskalle osoitettu faksi. Te kuuntelijat voitte edelleen siis faksata kysymyksiä ja kommentteja numeroon Helsingin suunta 90 ja varsinaisen faksinumeron sijasta koodisanan faksi. Ja puheluita otetaan vastaan samassa numerossa aina tuonne kello 20 asti, jonka jälkeen tällä kanavalla Anssin vihatut levyt ja siihen ohjelmaan tarkoitetut toiveet voitte soittaa numeroon Helsingin suunta 90 148 2822, siis 148 2822. Me jatkamme nyt tätä suoraa vaaliaiheesta erikoislähetystä musiikilla, jonka jälkeen pääsemme tutustumaan kumpaankin ehdokkaaseen kotioloissaan. Eli me vierailimme eilen kummankin erikoiskoordinaattori ehdokkaan kotona tarkoituksena selvittää, millaisista miehistä oikein on kysymys, mutta nyt ensin siis musiikkia, eli Tarkkaamo, olkaa hyvä. Kato, täällä on ihmisen hyvä olla ja elää hengittää. Ne. Tietysti vuokra voisi olla halvempi, mutta muuten ei ole hei mitään valittamista. No niin, me nimittäin vierailemme nyt tässä perjantaina nauhoitetussa lähetysosuudessa ensin täällä Leksa Luseniuksen kotona Kutteripurun teillä Kumpulassa. Tai tällä hetkellä seisomme ja jutustelemme täällä takapihalla, ja kuten noista taustalta kuuluvista äänestäkin voi helposti päätellä, täällä mitä ilmeisimmin eletään omavaraistaloudessa. No, tää on mulle niinku hei se toimivin juttu, eks niin? No, polttopuita löytyy tuolta läheisestä metsästä, kun käy niin, hei keräämässä. Niin. Ja sit sirkkelillä pätkii pikkasen pienemmäksi, eks niin? Meitä asuu tää nykyisin 17 henkeä. No, niin. Onks tää niinku joku kommuuni? Mä oon muuten Arska Tenkanen, tää Sunkka Sonkvisti adjutantti ja juontajakollega. Ei tullu esiteltyä tässä aikaisemmin. Joo, mä olen Leksa Lusenius. Ja terve vaan. Ja Xllä hei sit se Leksa. Ai jaa. Mut sä kysyit tästä meidän asumismuodosta. Niin. Tää on kaupungin vuokratalo, aika vanha niin kuin näkyy. Älä pyrkää. Katto pitäis pikapuolin uusia. Tulee, kato hei, sateella vedet sisään, ettei tarvitse kaivoa käyttää kesäsin tai syksysin, kun ton porkkanapenkin kastelemiseen. No niin, teivän tehtävä. Joo, joo. Mun pitäis Jukkaa jelpata kohta sahaamisessa. Perjantai on mun ja Jukan sirkkelipäivä. Meillä on hei oikein viikko-ohjelma tuo telkkarihuoneen ilmoitustaululla, eks niin? Älä kaikkien perkele. Pitää osallistua aina niinku yhteisiin askareisiin. Kyllä, kyllä. Se on melkein niin hei pakko, eks niin? Me voitais kyllä ekaks käydä tuo sisällä. Se on ihan mielenkiintoista. Niin näette hei sen
fiskarin tai vanhan kalastuspaatin, mitä mä oon koittanut kunnostella. Siis se on sisällä. Kiva nähdä. Sisällä. Piti purkaa se tässä pihassa, kun ei se olisi muuten. Hei, mahtunut tosta ovesta se seureksi. Niin se on nyt siellä askartelu- ja harrasteluhuoneessa. Että siellä ei muuta mahdu nyt tekemään. Eikö niin kuin vielä keksis, että miten mä hei saisin sen kiulun kokonaisena ulos, eikö niin, ettei taas tarvitsisi purkaa sitä palaseksi. Tylsäntelän kun koittaa vittu jäisi klapee vetää sirkkelis kahtiin niin vähän hei vitusta. No niin. Ootteks te muuttavas sirikallua? No ei, ei olla. Mä oon Hinkkinä Jukka. No mä olen josta sun kyt radiomafiasta. Toi kolmipyöräinen mopo, missä on noin kärryt tos edessä on mun. Se on 15 kertaa pöllitty tästä pihasta. Vai niin? Siinä on nyt sellainen viritys, että se räjähtää, jos joku hei koskee siihen ilman avaita. Mä annoin Juhalle luvaa, että se voi hei sahaa niin vanerilevyjä. Eikö sen pitänyt muuttaa johonkin Haagaan? Mitä se täällä vielä norkoilee, hei? Niin. Sullahan on, Leksa, nuorisopsykiatrin ja lastentarhaopettajan koulutus tai toimit tälläkin hetkellä kaupungin palveluksessa. Luulet sä, että tästä on käytännössä hyötyä myös siinä erikoiskoordinaattorin tehtävässä, mikäli sinut siihen virkaan vaaleissa valitaan? No kyllä varmaan. Mä oon siellä päiväkoti Taaperossa ollut hei kohta 3 vuotta ja sit nuorisoasian keskuksessa erikoistutkijana. Et luulis, et jotakin tieto olis hei tarttunut, eks niin, et mitä nuoret niinku ajattelee. Tällä hetkellä tuntuu, että ne ei ajattelu kyllä yhtään mitään, eks niin. Et siis nuoret? Joo, et mikään ei niinku kiinnosta. Vaikka me ollaan lukiolaisten kanssa askarreltu kananmunan koteloista kaikkea kivaa. Just saatiin se robotti valmis, mutta te vaan killittelee sitä keppiä, ettei hyvältä näytä. Ne. Ja yläasteen veistoluokasta varastettiin just viime viikolla kaikki juotavaksi kelpaava. Tai ei nyt pitäisi kyllä juoda, kun ei ole hei kiva tulla sokeeksi. No ei, ei todellakaan. Mä oon itse ajatellut, että radion kautta voisi paremmin vaikuttaa, että olisi enemmän niinku kaikki harrasteohjelmia, että niinku aktivois nuoria, eikö niin? Mä sain esivaaleissakin enemmän nuorten ääniä kuin se suomenruotsalainen sorsapoliisi, että sikäli hei pullat on hyvin uunissa, eikö niin? Joks Pirkko aloitti sit leipoo? Perjantai on aina korvapuustipäivä. No, niin on, täytyy lähteä sahaa tai meille jätetään taas vaan niit palaneit pulliin. Tämä jo perjantaina nauhoitetun lähetysosuuden toinen jakso taltioidaan siis täältä suomenruotsalaiselta klubilta eli Svenskikseltä, jossa juhlitaan jo esivaaleissa yllättävänkin hyvin menestyneen ja vaalien toiselle kierrokselle selviytyneen Fredrik Fogelströmin syntymäpäivää melko hilpeissä merkeissä. Oliko tämä esivaalitulos ehdokkaalle itselleen jonkinlainen yllätys? Mitä mieltä sä, Fredi, olet? Jag har ärvt av min mor och far en sjujeras karaktär och alltid ska ju vara en riktig hurtig humor. Jos sopisimme, Fredi, että kuuntelijoiden kielitaidon tuntien puhuisimme nyt kuitenkin suomea. Jaha, okei, se on mulle sama. Hyvä, mutta mä toivon, että jatkossa tämä asia korjantuisi. Suomessa tarvittaisiin kipeästi ruotsinkielinen nuorten oma kanava. Sen takia mä nyt olen ehdokkaana mukana. Vaaleissa siis. Eli sua ei se vuorineuvoksen kuukausipalkka kiinnostaa ainakaan niin paljon kuin muita ehdokkaita. Siis ei raha ole tärkeää. Tärkeää on vaan, että sitä on riittävästi. Tämä on Farbror Svanten ajatus. Oletko jonkun daamiin nyt täällä mun juhlissa vai? No ei, kun mä toimin tämän Jöstän avustajana. Tää on tosi upeasti koristeltu tää klubi. Oikein tollanen tekojärvi tehty tuohon keskelle tätä salia. Tää on melkoinen nähtävyys. Ihana. Halukkaat voi kokeilla purjehtia sitten täällä sun veneellä. Joo, se on mun lahja. Tai mä sain sen jo eilen. Te voitte myöskin surfata tai harrastaa vesihiihtoa. Katsotaan, jos tässä ehditään. Joo, kiitos. Ja jos laitetaan se propelli pyörimään, että saadaan kunnon hiivari tai sopivasti tuulta. Älä laita vielä ainakaan mitään propellia. Saadaan sitä haastattelu tehtyä, niin. Tiedätkö muuten, mitä tää surmus maksoi, vaikka nyt on näin pieni jalokivi? Tää maksoi yli 0,5 milliä. Halusit sä jotain boolia?
No joo, ja Jöstalle varmaan joku alkoholiton snapsi tai paukku. Vai juot sä vaan kahvia? Kiitos, joo, kahvia. Joo, mä otan itse kyllä tämmösen Irish Coffee ja Coconut Cream ennen kuin tulee ruokaa. Mä voisin esitellä teidät mun ystäville. Taagio Karita. Mosse, come hit! Tässä on mun paras kaveri, Jösta. Tai Jösis. Jösis. Radio Mafia. Joo, herre Loppis Loponen. No joo. Tai mikä sun etunimi on? Oliko se Maria? No ei kun Tarja. Meidän olisi varmaankin pitänyt pukeutua tähän tilaisuuteen vähän tyylikkäämmin. Jöstallakin on jalassa noin verkkaan. No joo, mutta ei se mitään. Se on hyvä, että mukana on erilaisia porukkaa. Tavallisia ihmisiä, niin. Vittu mä jännitän, että mitä mä saan lahjaksi. Mamma, pappa on ollut niin salaperäisiä. Se voi olla nyt yksi Porsche. Mä luulen niin joo. Näin me olemme taas suorassa lähetyksessä ja tilanne tuon monitorin mukaan, kun äänistä on laskettu jo yli 80%, on edelleenkin kutkuttavan tasainen ja äärimmäisen tiukka, eli 9-9. Ja mikäli tässä nyt päädytään sellaiseen tulokseen, että ehdokkaista kumpikin saa yhtä monta ääntä, niin vaihtoehtoja on olemassa vaalien ratkaisemiseksi. Eli silloin asia voidaan ratkaista joko kolikkoa heittämällä tai koko virka jätetään täyttämättä toistaiseksi. Ja jo virkatehtävissä toimivat Radiomafian koordinaattorit jakavat kyseiseen virkaan liittyvät tehtävät ja liki miljoonan markan suuruiset vuosiansiot. Mutta ei vielä mennä asioiden edelle, kun kisa on kesken, eli me otamme taas yhden puhelinkysymyksen, kun tilanne on siis todella tasainen ja jännittävä. Eli ole hyvä, olet mukana suorassa lähetyksessä. Aivan suikkainen, eli Soikkis Keravalta, terve! Terve, terve. Mua olisi kiinnostanut kuulla, että miten nämä äijän köriläät on ajatellut tilkata tasaisemmin, että kaikille halukkaille olisi jatkossakin tuunia tarjolla. Siis mä puhun nyt omasta puolestani. Mä oon 16 vuotta tehnyt Tenaville ohjelmia. Mulla oli aikaisemmin radiossa nuorten kanavalla tää Heitä hottihosu Petteri Laivasta, mikä nyt lopetettiin samoin kuin suosittu Säkäpeli. No niin. Ja se todella kaivattujen levyjen puhelin toivekonsertti, mihinkä pystyi vaikka viheltämällä ottaa osaa. Eli mulla oli mukana musiikin asiantuntijoita, jotka tunnisti kipaleita pelkän vihelletyn ekan säkeistön perusteella. Mä olen vaaleissa tietysti oman valintani jo kerennyt tekemään, kyllä, niin kyllä. Miten nämä apinahomot tämän homman taikka hommelin on ajatellut hoitaa? Eli kysymys liittyy siis julkisuudessa paljon puhuttuun työn uudelleen jakamiseen tai siihen, kuinka ehdokkaat tämän visaisen ongelman kykenisivät ratkaisemaan, ehdokas Fogelström. Mä haluaisin, että kaikille annettaisiin enemmän rahaa ja myös vastuuta. Ja mahdollisuus vaikuttaa kaikkiin asioihin. Kyllä mulle voi työaikana soittaa ja keskustella mistä tahansa. Mä olen itse halunnut supistaa mun omaa työaikaa, että mä olisin niinku vaan varttitunnin viikossa töissä. Eli se on niinku esimerkki, koska sä voit vaikuttaa yleensä ylhäältä alaspäin, että kaikille olisi sitä duunia. Loppuajan voi sitten kuluttaa harrastusten parissa, eikö niin? No niin. Entäs ehdokas Lusenius, kuinka työn uudelleenjakaminen olisi suoritettava? No sen kun he tietäis, niin no sitä olisi viisas mies. Ehkä niin. Ehkä mäkin lähtisin siitä, että ketään ei irtisanota, eikö niin, mutta se edellyttäisi sitä, että kukaan ei valittaisi tai vittuuntuisi niihin duuneihin, mitä on tarjolla, eikö niin. Eli nurkumatta tehtäisiin, mitä käsketään. Mulla on kotonakin aina torstaisin se tiskipäivä ja illalla kuurataan käymälää, eli hammasharjalla hinkataan paskapönttöä puhtaaksi. No niin. Eikä siitä edes makseta mitään. Et mulle työn jakaminen ja jopa työstä luopuminen on tuttua puuhua ennestään, eks niin? Pääasia, että pennut saa jaffaa, eks niin? Toivottavasti vastaukset tyydyttivät. Me menemme nyt muutaman minuutin mittaiselle musiikkipitoiselle tauolle. Tilanteen ollessa monitorin mukaan tällä hetkellä edelleen tiukasti tasanäänin 10-10, kun yli 90% annetusta äänestä on laskettu, eli hylättyjä äänestyslippuja on tällä toisellakin kierroksella löytynyt lähes tulkoon yhtä paljon kuin esivaaleissa tai koordinaattorivaalien ensimmäisellä kierroksella. Nähtäväksi jää, kertooko se mahdollisesti jostain muustakin kuin äänestäjäkunnan likaisesta mielikuvituksesta tai sairaasta huumorin tajusta. Sitä on ehkä vielä ennenaikaista kommentoida, vai mitä mieltä läsnä oleva yleisö on? Mm.
Mummo kertoi, että ennen tää Töölölaadilla oli oikein niinku joku satama, missä huonomaineiset naiset huuteli kilpaa höyrylaivojen kanssa. Tai se oli jo ennen sotia. Täälläkö se sun mummokin oli sit töissä? No täällä. Raana kuskina. Tai nosturin kuljettajana, vaikka ikä ollut kuin 14. Silloin kun se jostain landelt tuli tänne stadiin. Koitit sä sitä toista ovea? No. Siinä oli joku summeri tai hälytysnappi oven pielessä. Joo, mutta ei kukaan tullut avaamaan. No mitä perkele tänä seläsi? Nimittäin nyt päästöjä sisälle tonne operataloon, kun ovet on lukossa. Sisältä kyllä kuuluu jotain musiikkia ja hippähälinää, mutta tässä ulkona nyt kuitenkin värjötellään. No veli perkeleen kylmäkin. Otettaisiko me taksi ajattas takas Pasilaan? No joo, nyt on perkele. Eikö tää pitänyt olla sovittu no, juttu? Pitihän sen olla, mut kun ei oo auki ovi, niin ei. Joku sveskatailainen tukkamuna tietysti telkes ovet takalukko. Mulla olis kämpillä korkkaamaton konjakkipullo, noin niinku lämmikkeeks. Ai se meinaat, et... Niin, mä saisin tuolta Haminasta tuttavilt lahjaksi. Et miltäs tällainen tarjous kuulostaa sun korvis? No. Vai mikä juttu se on se Samin, vai mikä se kääpiön nimi nyt oli, jäi niinku kesken? No se nyt vaan oli, niitä aina sattuu välillä itse kullekin, tai rapatessa roiskuu. No varmaan niin. Tosiaankin tutustuttiin yhden mun tuttavan luona. Se nyt on sellainen nuori kaveri, tai oikee lutunen lötjäke, niin kuin lievälässä päin sanotaan. Mä ihan leikilläni sanoin silleen, että mitäs jos ajelisit alapään ensi kerran? Kun höyläät niitä haivenia liuasta. Ja itse, se kuule veti ihan puliksijat pussien ympäriltä. No on tosi et, nuori poika. Mä oon kuule sitten niinku jonkun vastapalveluksen velkaa sille. En mä edes tiedä sen osoitetta tarkemmin, mutta kun että jossain Myyrmäessä tai Myrtsissä se asuu, se Sami. Kuulet sä mua sunkka? Halo! Nyt sä tietysti luulee, että me ollaan sukkahousuheppu, joka syppelehtimässä tuolla oopperan balettitanssiassa. Jöde vielä varoitti mua, että ne on kaikki niitä miehiä. Tai ei nyt miehiä, paremminkin Pupu Jusse. Perkele, kun tässä alkaa tulla jo nälkäkin. Haetaanko tuot kiskat parit lihikset lenkillä vai... Oot sä taas laihiksella? Pitäskö sit sun mielestä mukamas olla? No, vähän. Siis väität sä, Deku, että jossain kohtaa oli niinku joku kilo liikaa? Vaikka no. Eipä silti, meillä on töissä yksi nallikallion Minerva, mikä juuttu takapuolesta tavarahissiin toisessa viikolla. Et siinä on kyllä niinku varoittava esimerkki, mitä se kaljan lipittäminen saa aikaan. Kyllä varmaan, ei. No tietysti tytön tyylerön on oltava sopivan muodokas, eikä mikään luuviulu. Mutta kyllä monet miehet pelkää, että ne tukehtuu sinne tukevan tytön alle. No jos liian tukevaa on. Niin, vaikka kyllä esimerkiksi Turkissa todella arvostetaan lihavaa naista. Ja jos vielä hiukset on valkastu, niin nehän käy kadulla käsiksi. Älä pelkää. Vähän samoin kuin Malesiassa ja varsinkin ihmisyä ja saarilla. Siellä pullukat saa todella viimeisen päälle parhaan mahdollisen palvelun. Sehän on hyvä. Ruokaa tuodaan suurissa padoissa. Tai ne padat on tosiaankin niin isoja, että niissä kehittäisi vaikka kokonaisen hevosen. Ne. Aika monet muuten jää sit sinne saarille asumaan ihan pysyvästi. Ja on se sellainen maanpäällinen paratiisi, kun pitää vaan huolen, ettei itse päädy jonkun heimopäällikön lautaselle lämpimäksi liharuuaksi. Näin meillä alkaa pikkuhiljaa olla ensimmäisiä melko luotettavia tuloksia saannissa tällä hetkellä, kun äänistä on laskettu jo yli 98%. Näyttäisi siltä, että kumpikin koordinaattori ehdokas olisi saanut 12 ääntä. Eli tilanne on edelleen äärimmäisen jännittävä. Lopullinen tulos saadaan arviolta noin 10 minuutin kuluttua, kun kaikki äänet on laskettu ja tarkistettu. Meillä on vielä ainakin yksi puhelu tulossa, eli kuka siellä nyt soittaa ja mitä mahdollisesti haluat kysyä ehdokkailta? Tiedätkö vettu, täällä on Krenä Jedasta? Jaha. Tiedätkö tussunaama se Jeda? Jeda. Mies Björkkäkin budjaa. Tiedätkö se Björkkä? Olen mä kuullut, joo, kyllä. Otettu vähän olkkemöökeliä. Nyt on vittu niin hirveä ripule. No niin, semmoista sattuu. Ja se on jonten syytä, kun sä kusi niihin flindoihin. No mitä jymä? No eipä ihmeempiä. Ei ole nähty taas vähän aikaa. Jörkkä, sä olet, sä vittu sellainen mulapää ja puliturpa. Puliturpa? Oot täällä flenan vekeli, oli... kun vittu seitit sileeks, vai mitä? No välillä, oli vähän lyhyempi tukkamalli, joo. No nyt taisi mulle tulla himaa, se lähti jo hakemaan jotain ripulipillereitä. Äiti vai? Niin joo, ihan kiva. Mitä mä tulin enkust läkeks? Aa, ja seuraava sivu, joo.
Mä oon nyt vähän kipeä, mut nähän ei muodeta sit siellä koulussa. Ai sä tulit jo äiti, toi mulle vähän lääkettä. Joo joo joo, moi moi! Mut kaikki, jotka on päättänyt äänestää James Bondia, eli numeroa 007, tietää, mitä mä ajattelen. Okei. Okay. Tai mä kutsun kaikki mukaan Sommarstrandin kokeilemaan mun vesiskootteria. Janna ja mun sihteeri Charlotta on luvannut esittää joku live show, eli jos se on sama esitys kuin mun synttärillä, niin se on takuulla kansainvälistä erotiikkaa. No niin, mitenkäs Lusen, jos tähän vastaat? Mä lupaan sitten itse esiintyä Brexit-nilkoissa. Että ollaan hei siinäkin sitten taas niinku tasoissa, eks niin. Mulla on aikamoinen jortti, sitä on moni hei pimeässä pelästynyt, eks. No niin, ilmeisesti Arskalla ja Tarjalla on ollut vaikeuksia päästä vierailemaan toisen ehdokkaan, eli Fredi Fogelströmin kannatus- ja tukijoukkojen juhlatilaisuudessa. Tai tällä hetkellä meillä ei taida olla edes yhteyttä sinne kaupungilla, joten ennen kuin saamme vahvistetut tulokset Radiomafian erikoiskoordinaattorivaalien ääntenlaskennan valmistuttua, me ehdimme hyvin kuunnella hetkisen musiikkia ja palaamme tämän todellisen jännitysnäytelmän pariin aivan tuota pikaa. Pysykää hyvät ihmiset kuulolla, ratkaisun hetket alkavat olla käsillä. Taas vilkkuu nämä vehkeet siihen malliin, että oltais niinku suorassa lähetyksessä. Mut nää on aikaisemminkin temppuilu, et nää on varmaan paskana. Eiks Jyri sitä antanut sullekaan niitä taksiseteleitä? Mun lämiskä ja meikkilauku jäi sinne sen Makkosen Pauli huoneeseen. Eiks se muuten asu ihan jossain tässä lähellä? No, mä päädyis joskus ravistellut sitä siinä narikkajonos. Mut ei oo ikinä tullut puheeksi, missä asuu. Kyllä se asuu täällä. Mä voisin pajuriutan pömpärille soittaa tuot kiskastet, jos se tulis hakee. Se on yleensä tosi reilu, Janna. Tai mä oon joskus ringannut sille 3:30. Kyllä se sit on lähtenyt kuskiks, kun ollaan ekaks vaan käyty tankkaamassa sen rotisko. Mä en sit tiedä, onko se Volvo tai Mosse. Ne on pimeässä niin samannäköisiä. Ja niin kuin Ekkukin sanoi, kun se epähuomiossa raplasi yhden Vileniuksen stiikun Mersun lukkoa Taunuksen avaimilla. Ja sit vielä eretti luulemaan sitä Mallua tai sen stiikun tyttöystävää Minuks, kun oltiin saunomassa. Niin. On tästä varmaan 2-3 vuotta aikaa, kun ei stiikukaan ole enää pankinjohtajana. Se myy jotain makkaraa ja uuniperunoita tuolla kirpputoreilla. Kehän sekin. No, oli kai se aikamoinen shokki, kun ne vaati siltä jotain 4 miljardia. Hää? Joo, onneksi Ekko ei sentään suostunut ottamaan silloin sitä edullista lainaa, kun ne tyrkytti sitä siellä tai käski tulla kottikärryjen kanssa hakemaan suoraan sieltä pankkiholvista sitä ulkomaan valuuttaa. Oli kuulemma todella huokeat lainaehdot, melkein ilmaiset. No niin. No niin, meillä on nyt monitorin kautta luettavissa käsittääkseni vahvistettu tulos, eli tässä on käynyt, kuten ennakkoon osattiin aavistella, eli Radiomafian erikoiskoordinaattorivaalin toinen kierros on päättynyt tasatulokseen. Kumpikin ehdokas on yhteensä 16 200 annetusta äänestä saanut 13 ääntä, joten Radiomafian virallinen vaalivaltuuskunta on aikaisemmin iltapäivällä pitämässään kokouksessa ravintola Iskumestassa päättänyt yksimielisesti suosittaa kyseisen viran jättämistä täyttämättä. Ainakin toistaiseksi jona aikana virkaan liittyvät tehtävät ja palkkatulot jaetaan jo aikaisemmin koordinaattoritehtävissä toimineiden työntekijöiden kesken, eikä tästä päätöksestä voi valittaa. Joten nämä vaalit on näin ollen saatettu päätökseen. Huomenna sunnuntaina on kansalla sanansa sanottavana, kun maalle äänestetään uutta presidenttiä. Minä kiitän ehdokkaita ja studioyleisöä samoin kuin Arskaa ja Tarjaa sekä kaikkia kuuntelijoita seurasta. Me tapaamme taas ensi viikon lauantaina tällä samalla kanavalla samaan aikaan. Siihen saakka näkemiin, kuulemiin ja moi. Ja lähetystä jatkaa aivan tuota pikaa Anssi ja Anssin vihatut levyt. Me toivotamme Radiokahvilan Rapakallesta koko koeläinpuistoporukan puolesta oikein mukavaa illan jatkoa. Kuka tää tällainen Anssi on? Onko tää se Anssi Norovirta, se futaaja?